Ja näin lähti liikkeelle Mac-videon tuottama Mäntän Markkina-TVn 5. ohjelma. Ohjelmaa voi seurata Kukkarokiven alueella, Keurustelän lomahotellissa ja 8 eri pisteessä eri puolella Mänttää. Tänään vierailemme Mäntän poliisiasemalla. Saamme tämän hetken tietoa vanhainkotipalvelukeskuksen ja terveyskeskuksen vuodeosaston yhteishankkeesta. Kuulemme mänttäläisten mielipiteitä kaapelitelevisiosta ja paikallisradiosta. Vierailemme Virtain säteilysuojassa. Tutustumme erääseen mänttäläiseen yritykseen. Ja lopuksi nautimme nuorten pianistien esittämästä musiikista. Konstaapeli Jussi Lahti, toimitte löytötavarahoitajana Mäntän nimismiespiirissä. Minkälaisia tavaroita yleensä löytötavaraan tuodaan? Poliisille tuodaan kaikenlaista tavaraa. Avaimia, auton avaimia, asuntojen avaimia, kelloja, etupäässä rannekelloja, sateenvarjoja, auton pölykapseleita, perämoottoreiden bensiinisäiliöitä, sormuksia, korvakoruja, ranne- ja kaulaketjuja, silmälaseja ja tuodaan jopa tekohampaitakin. Ja polkupyörät muodostavat varsin merkittävän osan näistä tavaroista. Miten löytäjän tulee menetellä löytäessään jonkun tavaran? Löytäjän tulee toimittaa löytämänsä tavara poliisille. Ja täällä me panemme tavaran kirjoihin ja säilytämme sitä noin 9 kuukautta, jonka jälkeen se myydään huutokaupalla, mikäli omistaja ei ole tavaraa hakenut tai löytäjä ei ole vaatinut itselleen ja lunastanut tavaraa meiltä. Miten sitten löytäjä voi saada löytämänsä tavaran omakseen? Me pidämme löytöä 6 kuukautta. Minä aikana tavaran omistajan on tavara haettava, mikäli tunnistaa omakseen. Sen jälkeen löytäjällä on 3 kuukautta aikaa lunastaa tavara itselleen 5% säilytysmaksua vastaan. Ja se 5% lasketaan tavaran käyvästä arvosta. Kyselevätkö ihmiset tavaroitaan riittävän usein poliisilta? No mielestäni ei, koska varsin suuri osa jää huutokaupattavaksi myöhemmin. Paljonko tällä hetkellä esimerkiksi polkupyöriä on varastossa ja onko ne uusia vai ihan kaikki sen vanhoja pyöriä? No, tällä hetkellä on noin 80 pyörää ja osa on melkein uusia polkupyöriä. Semmoisia 2-3 vuoden ikäisiä pyöriä on useita. Mutta hyvää tavaraa kaiken kaikkiaan. Jos kadotatte jotain, kysykää sitä poliisiasemalta.